vihreä. Mahdollisimman vihreä siinä. Sä toi musta rupiikin koteessa yksin vihreä. Siis oikeesti mä vähän toivoisin meitä istuisin. Siis kesken kuvaruutuun, että jos niinku... Niin. Tai mä rupeen tökkistä koko ajan. Et häviää varpaat edestä. Nyt on iso hattu. Tai se oli koko jalka, puoli jalka edes äsken. Itse asiassa. Saa mahdollisimman monta eri asiaa pilvien hattuun. Et saa osua maahan rajatun alueen sisäpuolella. Alueen rajoja ei saa liikuttaa. Eniten hattuun eri asioita saanut voittaa. Aika on 6 minuuttia. Mitä kiveä sinne? Kiven sinne.